Mä tapan sut, saatana koira. Lopeta! Okei. Okay. Eiks ensimmäinen kerta vittu riitä? Juot sitä vitun viinaa, äläkä vittu siellä oo toi vitun hinttarin näköinen. Saatana mikä vitun pelli. Oli alkuspiikki. Kellari runoilla. Tää on kaikille ahvenanmaalaisille ja suomenruotsalaisille. Joulu ja uusvuos kynttilät loistaa, jätkät panee toinen toistaan. Åland, Åland, erotiikan ihmemaa. Hei! Mukista shittiä. Loistaa.